B-lohkon kamppailu. Paikkana Los Angeles Rose Bowl Stadion ja vastakkain ottelussa Kamerun ja Ruotsin. 28. maaottelu tällä kertaa. Kierteinen hyvä syöttö ja sieltä tulee sitten maali. Siellä on nimittäin Roger Jung täysin vartioimattomana. Ja näin Roger Jung vapaapotkusta siirtää Ruotsin 1-0 johtoon. Aivan ottelun alussa peliä käyty 7 minuuttia 50 sekuntia. Ja näin on avausmaali tehty jo runsaan 7 minuutin jälkeen. Ja sitten pientä hazardia Ruotsin puolustuksessa ja nyt on sitten Kamerunilla paikka ja sieltä tulee ilman muuta tasoitus, kun Mbe siirtää pallon maaliin. Näin Kamerun on tasoittanut ja näin syntyy sitten tilanne, jossa Marc-Vivien Foye syöttää ja paikallaan David Mbe ja tilanne on tasan 1-1. Ja sieltä hyvä pitkä syöttö ja sieltä François Mambijek jallittaa Ruotsin maalivahdin ja Kamerun aloittaa toisen puolen todella tyylikkäästi. Minä varoitin tästä pelaajasta ja kyllä varmaan Thomas Ravellikin sen tiesi, mutta niin vaan käy, että Mambijek, etunimeltään François, vajaan 1,5 minuutin pelin jälkeen toisella puolella vie Kamerunin 2-1 johto. Ja ruotsalaiset pelaajat miettivät, minkälainen versio tästä nyt tulee. Schwarzin kova kuti ja siinä on vielä vaikeuksissa, mutta hyvä, todella mainio torjunta häneltä. Juuri pallon mentävä aukko löytyi muurista, mutta sen kohdan peitti sitten Joseph Antoine Belli ja on totta kai itsekin tyytyväinen hyvästä suorituksestaan. Ei koskaan tule hänelle asti, vaan pallo täräytetään voimalla pystypuuhun ja sitten paluu pallosta pääsee Martin Dahlin tykittämään sydämensä kyllyydestä. Näin Ruotsi hankkii sittenkin tasoituksen tässä ottelussa vaikeuksien jälkeen, mutta hyvin pelattu tilanne ihan loppuun asti. Martin Dahlin tasoittaa tilanteeksi 2-2. Niin lähtee Henrik Larssonin hyvä, mahtava kuti poikki hirteen pellon poissa tilanteesta. Hyvä haltuunotto Dahlinilta ja vasuri puhuu heti perään. Näin Kamerun ja Ruotsi molemmat avasivat pistetilinsä B-lohkon ensimmäisessä ottelussa. Tulos 2-2. Mutta Jorginhon, Bayern Münchenin pelaajan erinomainen esityö, hän kahteen kertaan pystyy siinä harhauttelemaan ja sitten pallo tulee Bebetun jalkaan, kun Romario ikään kuin väistää. Hän ei ole päästy viimeistelemään ja siellä otetaan Romariolta pallo jalasta pois, mutta takaa miehet tulevat apuun. Ja nyt on vaarallinen paikka, katsotaan mitä tästä tulee. Pallo kuitenkin Leonardon jalasta yli. Hyvin ottaa Dunga pallon pois ja sitten sieltä keskeltä päästään tälläämään. Leonardo saa pidettyä pallon ja antaa luukulle, mutta viime hetkessä jälleen yksi venäläispelaajista, taisi olla Sergei Gorlukovic, joka sai jalkansa väliin. Ensimmäinen maali on siinä. Siinä se tulee kulmapotkusta ja maalintekijänä Romario. 1-0 ja tätä saattoi odottaa. 26 minuuttia ottelua on pelattu ja Romario pääsee aivan avopaikasta siirtämään pallon oikeaan alanurkkaan. Romarion pitäjä, joka kaataa miehen ja pallo mitä ilmeisemmin rangaistuspilkulle. Kyllä. Dimitri Charin on vaikeuksissa, kun brässikapteeni Räji uvottaa pallon alanurkkaan. 2-0. Ja Romarion läpisyöksystä tämä rankkari aiheutuu ja Räji kiittää kunniasta. Ja sinetöi 2-0 johdon Brasilialle. Pari puhaltaa 90 minuuttia päättyneeksi. Brasilian voittonumerot kirjataan 2-0. Kantapääkikkaa. Ja nyt Romario antaa hyvän syötön. Romario saa hyvän syötön. Kikkailee siinä kuitenkin kuin Maradona konsanaan. Ja hyvä tilanne kuivuu kokoon.
sungauttaa hienosti pallon pois keskikentällä kamerunilaispelaajalta. Ja kyllä Romario on vaarallinen aina pallon saadessaan. Kolme kamerunilaista katselee, kuinka Romario pääsee Dungan hienosta syötöstä läpi, eikä erehdy. Kyllä tämä Romario on vaarallinen kaveri ja aivan ilmetty Maradonan kopio, kun hän pääsee pahantekoon maalin suulle. Hyvin hän ottaa pallon itselleen ja karkaa vastustajiltaan, vaikka on normaali brasilialaispelaajan prototyyppi. Pieni 168 senttinen, hieman tukevan näköinen, mutta osaa kuitenkin kaikki jalkapalloilijalle tärkeä tavut. Oli kapteenin ominaisuudessa, kun saman tien tulee sitten Brasilian maali tällä historiallisella hetkellä. Marcio Santos puskee hienon syötön maaliin ja peli on 2-0. Hän tekee vielä myöhemminkin lisää osumia ja niin Romariulle ja aivan maalin alanurkasta ohi. Nyt alkaa Brasilian pelissä olla jälleen vapautuneisuutta ja toivotaan, että seuraavat minuutit tuovat lisää tällaisia tilanteita. Ai, tulee väliin, Pepetu tulee takaa ja tekee maalin. Juuri hidastuksen aikana brasilialaiset kehittelevät jälleen tilanteen ja niinhän tässä käy. Maaliverkot alkavat nyt soida Kamerunin päässä. Brasilia juhlii. Tämä on parasta juhannusviihdettä, mitä kokkotulilla voisi olla. Brasilian hienot kuviot jatkuvat. Romario jättää vartioijansa. Bebeto tulee takaa ja maali on tyhjänä, Belle ei voi mitään. 3-0. Ja näin ottelun 90 minuuttia on pelattu. Brasilialta jälleen vakuuttava esitys. Vasta 3 minuuttia pelattu ja huikea alku tälle ottelulle. Ensin kaadetaan Anderson toisessa päässä ja nyt vuorostaan Baradiuk. Katsokaa tätä tilannetta vielä, Radchenko. Hyvä syöttö ja siinä ei ole edes paitsio. Ja ruotsalaispuolustaja joutuu pahasti kaatamaan venäläispelaajan. Ja näin Tuomas Ravelli on kovan paikan edessä. 34-vuotias ruotsalaismaalivahti. IFK Göteborgissa nykyään pelaava kaveri. Ja katsotaan, miten Ravelli selviää tästä. Vai meneekö Venäjä 1-0 johtoon? Vuoren varmasti. Vuoren varmasti Oleksalenko. Ja Venäjä johtaa 1-0. Kovudelleen, jossa näette Dalinin hirmuisen pyssyn. Ja siellä notkuvat vielä Silverdomen rakenteet hetken aikaa. Kyllä. Dalinille annetaan maalin edustalle. Siitä nosto ja Dalin, ja kyllä häntä vedetään Korlukovicin toimesta paidasta. Pelattu ja Ruotsilla on tilaisuus tasoittaa ottelu. Tuomas Brolin normaalisti näitä rankkareita ampuu. Ja vuoren varmasti 1-1 Tuomas Brolin ja tuttu hyppy siihen päälle. Näin Ruotsi on tasoittanut ottelun 1-1, kun 38 minuuttia ottelun ensimmäistä puoliaikaa on pelattu. Ohitetaan. Ja nyt olisi maalineessa Dalin ja siellä on! Ruotsi siirtyy 2-1 johtoon. Siinä Galjamin ohitetaan helposti. Ja nyt sitten Martin Dalin on paikalla. Ja homma on 2-1 Ruotsille. Kulmaan juostään joukkueen kapteeni antaa keskityksen. Ja nyt on Dalin siinä paikalla, mistä hän monta kertaa maaleja tekee. Ja hieno maali! Martin Dalin, Kenneth Anderson iskee kuin salama kirkkaalta taivaalta. 36 minuuttia toista puoliaikaa pelattu. Ja se on kiitos ja kuulemiin tälle ottelulle. Ruotsi on siirtynyt 3-1 johtoon. Ja jälleen Martin Dalin on maalin tekijänä. Ja Viktor Anapko katselee aitiopaikalta, että siellä lepää, Ruotsi johtaa 3-1 ja on vahvasti kiinni tässä ottelussa 3 pisteessä. Ja ottaa hänet irti pallosta ja saman tien ottelun ranskalainen erotuomari viheltää pillinsä. Ruotsi odottanut hienon komean voiton ottelussa Venäjää vastaan 3-1 ja näin se nousee siis tämän B-lohkon 2. 4 pisteeseen heti Brasilian jälkeen. Pero
Maari on aika hyvän näköinen kääntäjä, sitten tulee paikka, josta Dungaa laukoo, mutta siellä ei ole minkäänlaisia vaikeuksia tuumassa Ravelilla Ruotsin maalissa. Siinä Brulinin loistava pallohallinta, hänet yritetään taklata, näkee hyvin puolustuksen selustaan nouseen Anderssonin loistava syöttö sinne taakse ja erinomainen haltu. Kenneth Andersson pudottaa takakulmaa, kun ottelun ensimmäistä puoliaikaa on pelattu 23 minuuttia. Loistava ruotsalaisvastahyökkäys. Brulinin hieno kääntö Kenneth Anderssonille. Ja näin tämä Ranskassa ammattilaisena pelaava pelaaja niittaa pallon sisään. Tässä Brulinin loistava syöttö ja siinä on brasilialaispelaaja myöhässä ja hieno nosto takakulmaan. Tapparel oli pikkaisen ehkä liikaa etukulmassa ja näin se tilanne syntyy. Mauro Silva on siinä brasilialaispelaaja, joka on myöhässä. Siinä pelataan hyvin seinäsyötöllä Romario ja sen jälkeen kahden ruotsalaisen keskeltä. Toisen puolen heti rajulla iskulla Romario tulee sieltä kuin salama kirkkaalta taivaalta ja valtaisa meteli on tällä hetkellä täällä hallissa, kun tämä numero 11 tasoittaa pelin upealla hienolla läpimurrolla. Siinä ruotsalaispelaajat jäävät jälkeen ja sitten tarkka ohjaus alakulmaan. Siinä myöhästyy Henrik Larsson, vaikka yrittää kädestäkin vetää. Ja tämän verran Romario tarvitsee tilaa ja siellä lepää. Romario on kolmas maali tässä turnauksessa. Ja tästä tietysti kun Ruotsi iskisi, niin sehän olisi oikein tosi kova paukku. Hyvä keskitys ja siinä se paikka tulee. Kyllä nyt on Brasilian puolustuksen keskusta aivan unessa. Ja sitten kova laukaus suoraan ilmasta. Ja laukujana siinä Håkan Mild. Siellä on yksi brasilialaispelaaja muurissa ja sitten tulee kova veto, joka Raveli loistavasti torjuu aivan alakulmasta. Siinä oli hyvä tilanne, Bebeton, hyvä kierteinen. Brasilia-Ruotsi-ottelu on päättynyt ja se on päättynyt tasapeliin Silverdomella 1-1. Ruotsi ottaa hienon pisteen itselleen Brasilialta, joka kuitenkin tämän lohkon voittaa. Maskiksi ja nyt sitten Onopko antaa Simpelaarille ja tämä veto ja tulinen veto, mutta hyvin Jackson Law torjuu alanurkasta. Venäläisten hyvät tilanteet jatkuvat ja nyt he tulevat todella tiukasti ja ensimmäinen maali on tässä. Näin Jackson Law saa todeta, että tuo tulitus, jonka venäläiset jo alkuminuuteilla aloittivat, tuottaa tulokseen laidalta läpi. Oma Bijik tulee vaarallisesti venäläismaalin suulle, mutta ylärimaan osuu oman Bijikin veto. Ja sitten pääsee venäläispelaaja aivan yksin ja tällä kertaa Song Oo tulee erinomaisesti vastaan. Ainoa maalin tekijänä, antoiko erotuomari sitten jo tässä luvan vapaapotkuun ilmeisesti, koska venäläiset käyttävät sen hyväksi ja Salenko tekee maalin. Toinen maali tässä ottelussa. Simpalaarin kaadosta rangaistuspotku ja pallo kolmannen kerran Salenkon jalasta Kamerunin verkkoon. Tata antaa keskelle syötön ja nyt on paha paikka ja siinä tulee Kamerunin avausmaali. Maalin tekijänä on mitä ilmeisimmin David Mbe. Kyllä. Ja joukkueen kapteeni on heti siellä onnittelemassa. Milla on maalin tekijänä. Libero Nips heittää pitkän ja sitten tulee paikka, jota kuitenkaan Libi ei käytä hyväkseen. Aivan avo paikka Libihille, mutta hän sohaisee pallon tolppaan ja Karpinille. Ja Karpin vapauttaa Salenkon ylöstuloon ja Salenko yrittää ohjata palloa ohi Song Oon, mutta Song Oo siitä huolimatta, että ottaa melkoisia riskejä, niin Tedradze pääsee avopaikkaan, nyt keskitys taakse ja siitä tulee Venäjän neljäs maali ja taas maalintekijänä Salenko. Hyvä jättö jälleen ja viides maali tulee tästä ja maalintekijänä Salenko. Kyllä Kamerunin puolustus on aivan tuuliajolla.
5-1 Venäjä johtaa ottelua Kamerunia vastaan. Ja kaikki viisi maalia. Tämä mies, Oleg Salenka. Ensimmäiset minuutit olivat kamerunilaisten hallintaa ja vaihtomiehenä peliin tulleen Millan osuma hetkeksi nosti Kamerunin hyökkäysvoimaa, mutta sen jälkeen Venäjä ja nimenomaan Salenko ovat tulleet uudella voimalla. Ja nyt tulee Radchenko. Salenko jätti hänelle pallon ja maali 6-1. Maalintekijä tällä kertaa Radchenko. Ja Radchenko ampui kuudennen maalin. Ottelu päättyy 6-1. Salenkon maaleista huolimatta myös Venäjä putosi jatkosta. Ruotsi pyyhki 4 vuoden takaisen pettymyksen mielestään ja eteni jatkoon Brasilian seuraksi.